Tervetuloa taas takaisin katsomaan minun mahtavia videoita. Tänään pelaamme peliä nimeltään Fractured Space. Se on tämmönen Steamissa uusi tämmönen ilmanen peli. Ja mä oon nyt pari kertaa pelannut, niin kyllä tää nyt mun mielestä ihan lataamisen arvoinen on. Että joo. Mutta eiköhän tästä nyt vain mennä tonne pelaamaan vain. Valitaan ensin alus, jolla me lennetään. Tai no, joo, lennetään. Minkäs se nyt ottais? Tämän miota. Noniin. Niin tässä voisit valita, että pelaako yksin pelkkien bottien kanssa. Vai pelaajien kanssa vastaan botteja. Vai pelaajat vastaan pelaajat. Me ei mennyt nyt pelaamaan muita pelaajia vastaan. Katsotaan kun paskoin me on. No niin, nyt etsitään matsia. No niin, nyt päästään matsiin. No niin. Katsotaas, mitäs muut meidän joukkueelaiset oikein ottaa. No niin. Tämä. Niin tässä näkyy esim. Tää medium defense, medium attack, niin täällä näkyy hyökkäävä, medium. Siis hyökkäyksiä ja yksi puolustus. Pian me nähdään mitä vihollisiakin käyttää. Kunhan toi on valmis. No niin. No niin. Valmis. Ai jumankaveita. Colossus. Toi heavy puolustus. Aika todella vahva puolustusalus. Sitten medium hyökkäys, medium puolustus, medium hyökkäys. Mut toi Colossus on pirkule hyvä. Mä en tiedä voitetaanks me. Niillä on vielä 2 Watchmania. Ne on niinku snipereja periaatteessa. Iso alpha damage. Ja pystyy ampumaan hyvin pitkään. Ja peli alkaa ihan pian. No niin, nyt katsotaan kuinka huono minä tässä pelissä oikein olen loppujen lopuksi. No niin, Joina taas. Täällä on tämmöiset ärsyttävät hakeutuvat ammukset. No niin, peli alkaa 20 sekunnin päästä. Näitä on muuten aika pirkulle vaikea ohjata. No niin, sit tässä on kans käytössä tämmönen teleportaatio, josta sä pystyt teleporttamaan paikasta toiseen.
Tässä on vielä tämmösen boost-juttukin kivasti. Niin tässä on tämmösiä mining-alueita. Nää mainaa meille tuolla ylhäällä keskellä, niin näkyy kuinka paljon orea me mainataan. Niin nää mainaa meille oreita, nää mitä mä just nyt vahingossa ajaudun päin. Toi on ilkeä oikeesti. Vois niinku lentää sinne asti. No niin, nyt käytetään boostia ja painetaan helvattuun täältä. Se mä lammutan tota. Toi on muuten pirkuleen kestävä alus näköjään. Ite en oo paljon tommosta käyttänyt. Mutta ainakin näyttää ihan pirkuleen kestävältä. Ei ainakaan tuhoudu helpolla. Noniin. Kunhan meidän tiimi nyt kapturaa tämän paikan, niin me päästään vihollisten baseen hyökkäämään. Nyt täytyy vaan venaa vähän aikaa. Ja toivotaan, että kukaan vihollisista ei tuu tänne tällä hetkellä. No niin, nyt valmis. No niin, mennään. Oi perkule. Just silloin kun mulla ei ole mahdollista saada näitä päästöjä. No niin. Mene. Kapturaa sitä pasea. Ei, en kerinnyt. En oo tarpeeksi nopea. Pirkula. Mut nää on tämmösiä, näissä on respawnit. Paras juttu koko pelissä. Sitten tässä tulee tämmösiä upgradeita. Sä pystyt valitsemaan minkä tavan tai jutun sä haluat kehittää, niin sä pystyt tiettyjen levujen jälkeen, sit kun sä saat niitä. Come on. Noniin, nyt mennään. Boosti päälle. Ja nyt isketään täyttä voimaa. Noniin, ylös. Come on, kuole jo. Kuole. Noniin, nyt ammutaan tolla. Juu. Kuole jo. Oikeesti kuole jo. Kuoliko se? Ei kuollut. Hitto. Ja tietenkin sieltä tuli se kolossus. Aivan pirkulle OP. Ja aina kun sä kuolet, niin se respawni vaan nousee.
maksimissaan se voi olla 60 sekkaa, eli 1 minuutin. Niin. No niin, kumpaan mennään? Tänne mennään. Hei. No niin nopeasti kun päästään paikalle vaan. Tehdään tää nopea. Mä haluan voittaa nimittäin. No niin, kuole. Mä en halua kuolla. No niin, nyt sun vuoro. No niin. Miksi sä mua koko ajan ammut, Pirkula? Ja sitten kun tulee tämmönen gamma, niin se antaa periaatteessa power-upin sulle. Boostin levuihin. Tai no levuja varten. Niin. Nyt mä vaan haluan basentaa, että mahdollisimman nopeasti, että mä saan helttiä. Niin jos sä menet tämmöiseen esim. Mainiin tai tämmöiseen baseen, mikä sulla on, niin heti kun sä pääset siihen sisään, niin automaattisesti se rupeaa korjaamaan tätä sun alustas. Kuten nyt näette tuossa mun vasemmalla keskellä, toi vihreä palkki kasvaa koko ajan, se on mun heltti. Niin sit on energia, sä pystyt tekemään tietyn ajan kaikkea, kunnes sun energia loppuu, ja sit sä näet, että se latautuu, sit sä pystyt taas tekemään kaikkea. Niin. Kaikki on nyt tuolla Alpha 2, oikeassa alakulmassa näkyy Alpha 2 ja Beta 2. Tää on Alfalla. Alpha 2 vihollisten puoli, Alpha 1 meidän puoli. Joo, mä ehkä lähden täältä pois. Terve meno. No niin. Noniin. Vaikea peli. Tässä kuolee helposti. Mut nyt mä sain taas upgradein. Damage. Mä tykkään enemmän Damagesta kuin Healthistä. Damage on se mun kaveri tässä. Jos ollaan, nyt puhutaan tosissaan. Oi jumalan kavita. Takaisin baseen. Tästä ei hyvää seuraa. Koska ne nimittäin tulee tänne aikasta pian. Kato kun Beta 1. Taas oikealla alalla kun mä katsoin mappi. Niin siellä näkyy, että ne on ihan pian tänne tulossa. Että mä menen tolle alueelle tonne. Niin. Et mä tarviin apua. Koska tänne tulee kohta 7 varmaan. No okei, maksimissaan 5. Nyt tuli 1. Ja se on kolossus.
Kiva. Oikein kiva. Boosti, mene. Voitettiin. Kiva. Se oli itse asiassa yllättävän nopea peli. Mulla ei ole koskaan ollut näin nopeat peliä. Mut taas voitto. Olen iloinen. Voitettiin. Yes. Niin tossa nyt luki äsken semmoinen sama juttu, mitä mä sanoin. Kun sä mainin kapturaat, eli valtaat, niin se tekee automaattisesti teille resursseja, jolloin Mut joo. Eiköhän tämä video lopu tähän näin. Kiitos kuin katsoitte ja jättäkää laikkia ja tilatkaa se auttaa kanavaa oikein paljon. Se on moikka!